tää vitsin asiaa, mutta mä laitan musiikkia. Pistetään tää siihen yksi pausulle. Ops, se pystyy suljeen. Mitä viestiä ei tullut? Eikä niitä vielä tulekaan. Kun joku pääsee huolosta, niin sitten. Eteenpäin. Me mennään eteenpäin. En oo menos töihin, vaan omiin hommiin taas tekejään. Nyt on hetki huilattu. Edelliset kuitattu. Voi lähteä ytimeen. Miten niin meille ei nyt hyvin mene, kun kesät on kuumempi. Viikko rahat on suurempi. Meni miten meni. Seison suoras itelleni, taskus vaan femmoi. Nosteltu emmoi, haluunko istuu luennoil vai? Istuuko lennoin? Ei jääty, päätyy lauleskeleen. Hommat etenee, mut pystyy vieläkin silti vähän lauleskeleen. Ei muu mitään etsin pahaa juttua. Ois vaan kiva, jos joku viesti tulis tai joku tykkäys tää videoa. Mä olisin mun ekoi tykkäyksiä, et joo. Miten mä tulitään pelin läpi? Makaroni hiljaa. Mä sain tässä kotelille. Tää peli on saatanan vaikea. Mainoksen pois ja pistetään takaisin. Ei pitäisi sitä tonne. Sori, tää oli pikku pitkä. Mutta mä yritän tehdä tästä vähän isomman pätkän. Ai niin, sori, toi on meidän yksi kello. Joka vittu koko ajan pimputtaa itteensä. Nyt oli vaan hyvä kerran, koska kello on nyt yksi. Taas. Toi kello on 2 minuuttia etuajassa, niin se onkin. Se on ihan se. Kakkeli. Piks. Oh, sori. Onks tuon noin iso saatana? Oi hihihi, no. Se on hyvä tuolla, mutta otetaan vähän isommaksi. Ehkä saa tänään kajarin. Jos mä oon kiltisti, ehkä. Siis oikeesti ehkä. Saan tänään kajarin.
Olet mä katsoin johonkin muualle, kun mä katsoin tätä mun tätä juttua, mikä tässä on. Mistä näkyy mun naama? Pitäis katsoa tota. Sitten joo. Sitten mä olisin ihan jees. Häppenissä. Pystytään tota teet tohon noin, koska se sopii siihen ihan saatanan hyvin. Ei koho. Vähän pienemmäksi voi tekemään koko kohdalla yhtäkkiä. Ja näin. Sopii siihen ihan mainosti. No niin, toivottavasti tää striimi ei meni vitun pitkäksi. Mä yritän tehdä tästä striimistä aika lyhyen, koska mä en jaksa striimaa kohta enää. Tässä on tää striimaaminen kiva. Noin. Aina. Noin vissi tää toi tohon noin. Ja varmaan tiedätte missä se nyt on. Mä ratkaamisen mä aion kerätä tähän se eteen. Ei mulla mitään. Nuoren häiviä. Mä haluan kyllä jotain täältä asiassa. Ja mä teen. Vaikka mulla on tuo tapanne. Nimeltä tää. Ja tää on kyllä paljon parempi, koska tää on 32 levulta. Mä sen tän poverittin. Aatoa. Että olis siitä vielä. Ei oo mitään. Aloitaan sillä. Toivotaan, että tulee hyvää. Mikä on ihan hyvä juttu, koska mä tarvitsen kuin se. Mihin juttu on? Mutta mihin juttu on? Mutta heveistä. Niin. Tähä. Entäs pelissä on vielä niin? Mut mä sain kyllä tän jo valmiiks. Vaikka tää on 3 ja tää on 11. Tää on paljon parempi kuin tää, mitä mulla on nyt käytössä. On, ois se vielä. Ja mennä matsi. Tehdään toi ihan tohon noin. Siinä on se toko. Ei menis minigamesi johonkin muualle. Ei tullu mitään viestiäkään. Kautta mennä jo. Kautta mun striimi mennä. 4 minuuttia ei ole taas niin iso. Yritetään striimata 3 tuntia. Voidaan se. Sori. Mennään tällä kertaa näin. Tätä vaikka tohon kohti. Tätä vaikka tohon. Mä en siinä mitään tarvitse. Pysytään siihen kohtiin. Sitä toivoa, että tuonne. Mennään tänne Icepalettiin, koska sieltä on ihan hyviä juttuja. Joo. Sorjassa siinä mitään musiikkia tässä taustassa, mutta mä en jaksanut pistää mitään. Eikä mitään introa. Joo. Nolla tyyppiä. Se on saatanan vaikea peli. Voi saatana. Mitä se on muuta?
saatana homo! Mitä toi mun kana tekee tuota vitun ääntä? Niin sen takia mä en tarvitse tykätä tästä kannasta vitunia. Nyt tuut saastaa, niin mä tappun, voitin tän peli. Oh, hiljaa! Sori tästä äänestä, mutta tää on ihan vitu. Oh, mä olin näin huono vielä. Mä väärryttää, kun ne tossa on noin. Ah, sori mä syön. Jos nyt tuli joku viesti, niin mitä sä söisit? Niin... Pannukakkua. Ei ku... Lettuja. Ehkä kohta mun luokkalaisilla on välkkä. Niin vois. Ja sit olis katso mun livestreamia. Tai sitten. Joo, niin välkkää menossa koko ajan. Mä oon samanlainen kuin toi Peeti, mut vähän nopeampi. Mä oon vähän nopeampi kuin Peeti. Ei saavana sitä toivossa. Homma, hä? Ainakin mun mielestä se oli homma. Mut kun perkele sillä on se ase, niin se löytää mut helposti. Thank you.
Yes. Häviä! Häviä, saatana! Häviä! Juhuu! Taas yksi voitto. Nice! Ja tuolla sille pilo toi Mark Bullet Bazooka, niin... Ei kiitos enää kikinä tuollaista mun päästämiseksi. Et joo. Lämpötila on puhelimen käyttölämpötilaa korkeampi rajoitettu toiminta. Turpakin! Minähän vittee silloin, kun mä haluan saa. Sori, ei pahalla. Mä oon tätä tehtyä. Oh, back! Siinä on taijas! Siinä on tärkeä. Siinä on tärkeä. Mä en oo. Voi perseet. Nyt turpa kiinni. Kuuma saatana. Sori. Tämä puhelin on aika kuuma. Pitäis lopettaa tää tosta viimaa minä. Mä en pysty pelaamaan enää kohtaa. Enää kaksi peliä itselläkin. Mä lopetan tästä striimaamisen ja... Ei vaan ole. Ei Ferse silloin toimi paskaa se saatana. Hyvä. Mä näen ton! Pum! Sori! Mä olin vaan häviöllä saatana. Ei se oo mua ehkä tätä tiennyt, että osaan tehdä näin hyvin paljon. Pärkeleeno! BAM! Jes! Pettu! Mulle ei aleta saatana! Paskin pohjan, saatana, omo! Et sinä tiedä mulle ei aleta saatana? Mulle ei oikein nyt tuolta. Pärkkiä, että mulle tulee turpiin. Niin kuin just äsken teet.
Mä vaihdan näitä vaaraa! Se hävis taas. Laita vielä tän kanssa. Jäädä köhön vielä yks. Muomia. Mä otan tän videon puhelman ja... Ne. Tää kappi. Tää on vähän yli kuumennu. Paljon voiko tehdä? Paljon voiko tehdä tää käsi? Mitä vielä tehdä? Että mun pitun sormi menee kuumemmaksi koko ajan. Ja tää särkee mun häpärästä. Noin! Se oli eka sinä siellä mun. Toivottavasti mä täysin saatana. Vittu. Ole hyvä, mulle pitää antaa sellaiset opetukset, että hamolla ei vittukin aleta, saatana. Pelaa vaan tän! Jaa sana! Ja se vaan aina pun pelottaa! Ei se kyllä mitään, että mä teen. Pitäisikö pelaa vielä yks? No, mä lopetan tästä striimaamisen nyt. Moi moi! Moi moi! Sorry. Moi moi!